Eli hei vaan siellä. Eli mä oon suomalainen Runescape-kommentaattori ja mä teen erilaisia Runescape-videoita ihan mistä EOKista tai 2007 ja mä puhun vähän näistä jakeksista ja kaikista tämmöisistä asioista. Eli että nyt 2007 tuli takas, kun sitä monet pelaajat oli halunnut ja näin poispäin. Ja mä en ymmärrä, mistä tää viha tätä peliä kohtaan tulee. Vaikka tätä te olette itse kaikki varmaan pelannut tosi pienenä ja näin poispäin. Eli joo, mä varmaan luulen, että mä saan aika lailla dissiä tästä itse videosta, koska eka, mulla on kimeä ääni. Joo. Toka, että kaikki nykyään Suomessa vihaa Runescapea. Jos olisi kiva, jos löytyisi niitä pari semmoista ihmistä, jotka tykkää vielä Runescapesta eikä ole mennyt niitten niin sanottujen isojen poikien joukkoon sinne niin lopettamaan sitä pelaamista. Eli joo, mä alan tekemään näitä Runescape-kommentaarioja ja heippa vaan.